mitään! Tää on ilmasta! Peremmälle! No niin! Minä luulen, että tästä Joo. punainen vai musta? Punainen se on. Uskomaton. Joo. Hyvä. No, nyt tää on jo vaikeampi. Punainen vai musta? Punainen. Näin. Punainen vai musta? Se on musta. Joo. Onko tästä 2 punaista vai 1 punainen ja 1 musta? Siinä on punainen ja musta. Äiti, ihan pois kun täältä. Tää on klassikko. Pelataan kadulla ja... Joo, just tämä. 3 pähkinänkuorta ja sitten tarvitaan joku pienen, sanotaan vaikka herne. Knööli. Niin knööli vaikka. Ja kokeillaan näin, yksi sivummalle. Missä on Mitä tapahtuu? Missä? Ja melkein kaikki. Kukaan ei näe, ne luulee tässä, mutta melkein koskaan kukaan ei arvaa. Niin, just niin, että se olisi siellä kauimaisessa. Niin. Voit vielä ottaa ton lasin kuoren toisinpäin. Hyvä. Voit laittaa, jos haluat, voit laittaa sen lasin siihen vielä. Peittää sen. Voit painaa käydä. Et mä en pääse käsiksi. Mä oon kuullut monia selityksiä, mitä tää tapahtuu. Tää seuraava on se ehdoton suosikki. Joo. Ensin sä peität knöölin tai herneen tällä tulee näin. Sitten sä otat toisen tämmösen kuoren, teet tämmösiä hämäysliikkeitä tällä. Sillä aikaa, kun sä teet hämäysliikkeen, niin salaa sä otat sen knöölin ja muutat sen pieniksi näkymättömiksi hiukkasiksi, jotka putoaa suoraan käden, lasin ja kuoren läpi, ja kun ne osuu pöydän pintaan automaattisesti, tämän knöölin hiukkaset alkaa vetäytymään toisiaan kohti ja muodostaa jälleen ehjän knöölin. Voitko antaa sen lasin? Nosta kuoren. No salaisuus ei ainakaan ole tässä lasissa, sen verran voin auttaa. Mutta nyt sä saat arvata, missä on knööli. Tossa! Eli jos sä haluat, se on tässä, mutta se voi myös olla tässä. Tai se voi olla tässä, sä voitat aina. Herne on... Tässä ei. Sä katsot sitä lasia, eikö näin? Sä varmaan huomasit, että lasin pohja on niin muodoltaan pikkasen kaareva. Tähän pieneen väliin mahtuu. Ai, loistavaa. Kannatti herätä.